Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. On tietysti ymmärrettävää, että tämä sähkökin nyt kun se on varsinkin ulkomaalaisten sijoittajienkin hallussa hyvin pitkälti tämä suomalainen sähkösysteemit ja sitten tämä sähköpörssi, niin se hinta poukkoilee. Että viime vuonna kuitenkin tuo kiinteähintaiset sopimukset, ei ne ollut ne perussopimukset mitä oli, niin suurimmassa tapauksessa ne eivät olleet mitenkään ratkaisevasti pörssisähköä halvempia, kun otetaan koko vuosi huomioon. Tämä vuosi on nyt sitten alkanut ja tässä nyt on taas tänään ollut korkeampaa pörssisähköhintaa ja ollut tässä muitakin tällaisia tapauksia. Ja se on oma lukunsa, että siis nämä ääriilmiöt, jos saataisiin kuriin. Se ongelma on tietysti siinä, että jos ne on markkinavoimat, jotka siihen vaikuttaa, niin kuinka sä estät sitä markkinavoimia, koska siis markkinaideahan on se, että tarjonta ja kysyntä pitää olla tasapainossa. Jos tarjonta laskee ja kysyntä nousee, niin kyllähän se hintakin nousee. Se on vaikea mitenkään muutenkaan tehdä, jos on markkinat. Voihan markkinat sanota. Mutta nyt sellainen asia on aika erikoista. Olkiluoto 2, se vika on nyt saatu korjattua, mutta tämä siis kertoo, että koko meidän sähköjärjestelmä on äärettömän haavoittuvainen. Voitte kuvitella, että kyllä siellä hakkerit saattavat olla jo meidän, ainakin ne Venäjällä rakennetuissa järjestelmissä, niin varmasti sinne on jotain helposti laitettu, että niihin voidaan sitten vaikuttaa sopivan tilaisuuden tulle, mutta ei mennä nyt siihen. Joka tapauksessa nämä tietoturvajärjestelmät, niin ne on rajallisia, miten kyllä niihin pystytään vaikuttamaan. Siis Israel on pystynyt vaikuttamaan Iranin ydinohjelmaan. Sinne on laitettu hakkeroita ihan paikan päälle tekemään operaatioita. Mutta nyt tämä Olkiluoto 3, joka nyt on se kuitenkin eniten tuottaa energiaa tämä atomivoimalla, niin sen maaliskuussa tämä huolto katkoo. Okei, sitä perustellaan, ettei sitä voi enää pitkittää eikä sitä ja tätä, mutta onhan se omituista. Että kun maaliskuussa voi vielä olla kovatkin pakkaset ja sähkön kulutus voi olla aika korkeata, niin että silloin laitetaan huolto katko. Yleensä siis huoltokatkot pannaan sinne sesongin ulkopuolella silloin, kun se sähkön kulutus ei ole niin valtavan suurta. Ja nyt sitten tämä tuulivoimakin on ollut hyvin heikkoa. Eli meidän pitäisi saada sellainen sähköjärjestelmän, tämmöinen korvaava järjestelmä, mikä tahansa. Että se ei ole auringosta ja tuulesta riippuvaisia. Eli aurinkovoimaa meillä ei nyt vielä niin hirveästi olekaan, mutta että tuulivoimaa nyt on aika paljon. Mutta kokonaisuutena se täytyisi olla niin, että meillä olisi kaikissa tilanteissa turvattu, että sitä energiaa löytyy. Ja sekin vielä, että kun meillä ei olla omavaraisia, niin sitten se on oma riskinsä aina, että saako sitä energiaa sitten muualta, jos muuallakin tulee ongelmia. Nythän sinne Pohjois-Suomeen, Pohjois-Ruotsin kautta ollaan jotain lisäjuttua rakentamassa, joka takaisi sitten sen, että sieltä saataisiin sitä energiaa, jos sitä on tarjolla. Mutta kyllä tämä meidän energiahuolto on erittäin haavoittuvainen ja siihen pitäisi satsata. Tämä hallitus ei voi 1-2 muuttaa kaikkea, varsinkin kun siellä on virkamiehet ja muut, jotka on jo periaatteessa näitä vihervasemmiston henkilöitä. Ja joka tapauksessa on tietyt realiteetit, mitä voi tehdä. Eli se, kun kaikki pitää tehdä laillisesti. Että jos me esimerkiksi laitetaan hintakatto sähkölle, niin mitä se tarkoittaa, minkälaisen katon voidaan laittaa, koska ne on yksityisiä elinkeinoharjoittajia, ymmärtääkseni nämä sähköfirmat tavallaan, niin voidaanko valtion toimesta sanoa, että tätä hintaa enempää ette saa ottaa. Mutta ne varmasti nyt selvitetään, mutta siis se ei ole helppoa. Näihin ei ole olemassa mitään helppoa ratkaisua, mutta se on jo jotain, että niihin etsitään ratkaisuja.
kun aikaisemmin ei näköjään vakavasti oikeastaan edennekään hallitus etsinyt näihin vakaviin kysymyksiin mitään ratkaisuja. Tilatkaa ihmeessä tämä kanava, kommentoikaa ja peukutellaan ja mennään eteenpäin. Kiitos paljon. Hei hei!